siellä hiottajamentin niin mutta sitten mun terapia pihalla. Misteri voisi kuvata niinku tonne sieltä kerron hyvätkin lopuvassa. Koska meillä on live bändi ja asiakirja virto bändien päällä hinnan käteen. Ja kun on vitus vengi kun täällä on vitus vengi jengi mä sanon ruotsiks et mä oon vitus vengi. Jos joku hikkaa meikä kun spittaa kun räppää vaikka tän ilman on pitkaa. Jos sä otat tän vastaan ota rytmin tän vastaan. Jos sä kuvata mitä mä sanon niin ota kättä ilmassa niin kyllä se edes sä vaan kasvaa. Kyllä tulla ja rytmejä vaan kasvaa. Kyllä tulla ettei voi ikinä vaan kasvaa. Eikä löyty korteja vaan kasvaa. Yeah.